No tervepä taas. Pistetään testiä tulille ja katsotaan mitä täältä löytyy. Tai minkälainen annos täältä löytyy. Elikkäs kebab ranskalaisille. On täällä pitäisi olla ja niinhän tuolta näyttäisi oleva. Reilunlainen annos ja tuota, tämähän on tuolta Toppilan pizzeria Lilasta. Täällä on salaatti on eri paksissa ja tzatziki on sitten tommosessa pienessä kiekossa. Kyllä. Tavaraa näyttäisi olevan reilunlaisesti kyllä. Otetaanpa nyt siitä lihaa sitten ensin. Tulinen kastike, niin kuin aina. Kastikkeessa jopa, voisi sanoa, että on tulisuuttakin. On semmoinen siratsamainen tuo kastike, mutta ei kuitenkaan nyt ihan täysin maistu siratsalle. Koostuu, mutta pikkusen semmoinen saman oloinen. Aika tulista. Voisi sanoa, että tulisinta melkein, tai yhtä tulisimmista, mitä on Oulun näissä kebabipaikoista saanutkaan. Että siitä tämä ota lihoja vähän sivuun, niin päästään noihin ranskalaisinkin paremmin käsiksi. Ottiko nämä kuinka itteensä tässä paksissa, kun tulin kotia syömään. Rapeita nämä. Rapeita vielä on. Suurimmaksi osaksi ainakin. Onko jo mukavasti suolaa näissä ranskalaisissa. Ja täytyy senkin sanoa, että vaikka oli kova ruuhka, kun kävin tämän hakemassa, niin siltikin tämän annoksen laatu on ihan hyvä. Oli tosi paljon kyllä porukkaa hakemassa evästä. Joo. Hintaa tämmöisellä annoksella on 9,50 €. On muuten aika reilusti näissä perunoissa suola. Tää on tuota hyvän makuinen annos, hyvän makuista lihaa, kastike on hyvää, tulisuuttakin on. Ei yltiötulinen, mutta kuitenkin tulinen. Nyt vois melkein sanoa, että perunoissa on suolaa pikkusen. Pikkusen reilunlaisesti. Vaikka minä olen yleensä moittinut, että on liian vähän, mutta näissä nyt on melkein, voisi sanoa, että on reilunlaisesti. On muuten sen verran tulista tuo kastike, että pukkaa pientä hikiä. Maistellaan tätä salaattia. Lähden tämän perussalaatti tämmönen. No, ei tuo kaali nyt ainakaan niinku
pääse säväyttämään. Mutta tosiaan tuo tulinen kastike, niin siinä on oikeasti sen verran tulisuutta, että pientä hikiä pukka. Maistellaanpa tuota tzatzikiakin, minkä makuinen tämä sitten on. Joo, ihan perushomma. Joo, sattui kyllä aika kovaa ruuhkana. Varmaan 25 minuuttia piti odotella tätä eväästä. No, eipä se ole niin justiis. Näytti, että siinä ei ole niin paljon porukkaa kuin ajoi ohi, vaan sitten kun meni sinne, niin olihan tuolla kuitenkin jo puhelintilauksia ihmiset tehnyt, niin joutui sitten venttailemaan. Musta on... Kyllä tätä pizzeria Lilan kebabia suositella voi, että minä olen kerran aikaisemmin testannut sen kanaa kebabin. Se ei ollut ihan niin sillai hyvä. Minun maku ei ollut, että siinä pizzerialla kusinassa, mikä on näin lähellä, niin siinä on minun mielestä parempi kanaa kebabi ainakin ollut. Joo, mutta liha on hyvää, tuoretta. Se on tietenkin hyvä, että kun ruuhka-aikaan sattuu käymään, niin kebablihakin varmaan luulisi olevan tuoretta silloin, että joutuvat koko ajan lisää tekemään. Varras varmaan pyöri koko ajan. Tulinen kastike on oikeasti tulista. Oikeastaan ainut miinus, minkä voisi sanoa, niin on tuo suolan määrä näissä ranskalaisissa. Mutta sitä on. Sitä on. Lihaa on kyllä paljon ja katoin siinä, kun oottelin, niin siinä paikan päällä joku pariskunta oli syömässä ja toinen heistä, tämä naispuolinen, oli tilannut kebabin ranskalaisilta, niin täytyy sanoa, että oli kyllä tosi iso annos ja paljon hän otti vielä siitä sitten, tai ison annoksen vielä kotiinkin jäi viemiseksi sitä annoksesta, laittoi tämmöiseen paksiin sitten. Kyllä tässäkin on, jos sanoisi, niin varmasti on kahdelle ainakin syömistä, että on reilu. Reilu annos. Joo. Ei muuta kuin lilaasta kebabia hakemaan. Täytyy joku kerta sieltä se pizza vielä testata. Ja eikö sieltä saa vissiin burgereitakin? Alkaa muuten nenää vuotaa tuon kastikkeen tulisuuden vuoksi. Ja pientä hikiä pitää päälle koko ajan. Joo, eikä tässä. Hyvä annos ja näin. Täytyy jatkaa syömistä ja annetaan arvosanaksi tälle. Annetaan 4/5. Koska tuo salaatti nyt ei ollut kovin kummonen ja suolaa on lirvahtanut pikkusen reilusti. No, ehkä ennemmin vähän liikaa suolaa kuin liian vähän. Huono tämmöistä on ruveta itsekään suolaamaan enää lisää, jos olisi vähän suolaa. Joo. Tämmöistä tällä kertaa. Palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee ja nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.